kauppojen otteluista ja Tammun tilanteesta nousukarsintaan selviytymisen saralla, kun Rantala jälleen toimittaa palloa boksiin ja paukkeria juostaan siinä jaloille ja kyllä Tampere United saa rangaistuspotkun muodossa mahdollisuuden päästä tässä ottelussa tulostaululle. Ei aavista. Mutta kuitenkin näin. Varmaankin varmempaa työtä Joonas Rantalalta. Harhauttaa korin väärään kulmaan, katsoo kumpaan kulmaan palloirot vessari, kun sinikaartissa juhlat todenteolla alkavat. Ja siellä vielä kaunistellaan voittolukemia pitkän loukkaantumisen jälkeen. Kentille palannut Toni Paukkeri menee tuulettamaan sinikaartin eteen. Pääsee.